mikä Jarrolla 17 vuotta autona tosiaan 190 heppainen Citroen C2600. Lakeinen Biopower Oy, LS Lumisaar Oy, Uhoksen varaosakeskus Oy, Lekkiän Automoto. Rally Sprint, nuorten Suomen Cupin 2 vuonna 2022. Puolet hevosvoimia tämä ei verrattuna, mutta pitää katsoa päätänsä ja näin lähtee sitä yrittämään. Terveisiä kuuluttajalle, puolet hevosvoimia pemareihin verrattuna, mutta pitää koittaa hanskalla paikata. Rallisprintin junioreinen Suomen mestaruus on tällä nuorella miehellä tavoitteena. Yksi palkitaan kolme kilpailijaa. Kolmas tänään BMW M3:llaan Jari Koski. Toinen niin ikään pemarimies Ari-Pekka Koivisto. Ykköspaikalle luokassa yksi, Jarno Pentinpuro, Citroen C2.